Moro täällä taas. Mä oon jo yhden videon tänään tehnyt. Mä laitan sitä YouTubeen, kun se oli niin surkea sitten. Joo, tää on aika hyvä video. Et tässä on niinku tarkoitus, että voi sitten katsoa nämä tosi GTA-videot, jos toi tykkäätte siitä. Joo. Mä käyn muuten tossa välillä pissalla. Laitan siksi aikaa tämän. Saatte katsoa tätä videoa sen aikaa, kun mä käyn pissalla. Missä se on? Ei, mä just tulin sieltä. Käännynyt. Tää on muuten yksi mun lempiautoista tässä pelissä. Tää on vaan niin hyvä. Tää kulkee hyvin maastossa. Ja tää vaan on niin hyvä. Ota sitä eikä sitä kauan. Käänny. Oh shit. Huhhuh. Tosta sitten noin yhtäkkiä käänny. No moi, mä tulin sitten sieltäkin, että tästä tulee sitten aikas pitkä video. Ridari A-väli vielä lisää. Ei varmana tuota sabotoi. Mä tiedän hetkinen. Mietin, että sabotoi. Ei se hyökkää takaisin viimeksi. Mä lyötiin 100 tilasta. Pystyispä ryöpäparallin noin sabotoimaan? Ei. Kolmetoista. Bruttolääkäristä vaan palata. Dimuja. Mä käytin aika äkkiä, kun minä ton. Sinne sitten onkaan. Vois laittaa noita juttujakin. Niin, kun päivitin dallit tasolle 2. Sabotas. Kato kaikki. Ryöstörekki tappua. Joo, miksi mulla on 41 sotilasta, kun ryöpäparannlinna hyökkäs mulle ja ajattele 1 levelillä ne voitti sitten minut. En tiedä mistä syystä. Mulla onkin 7 päivää ryöväpanoja, koska mä hyökkäsin ryöväpanoja eteen linnat. Kenen noin sabotaisiin linnassa? Sulta. Millä veisen sä oot 30? Vai tämän tallit? 25 tasolla, kiva määrä, oliks tallit? Jep. Aika paha määrä kimuja, että en ole välttämättä päivitellä. Rakennusmestarikin maksaa enemmän ja sen päivittää taso 2. Tuon voi laittaa vihansa. Tapaan teitä kerran. Hurry up! Bucky!
sulle. En mä mulle myös. Noin. Nyt on kaikki korjattu ja toisaalta lähdetään. Ei oo. Ja mä lähden vielä lyön. Ja mä huijaan. Älä nyt vaan. Aika kiva video. Et mä voisin laittaa sen loppuajaksi niin käyntiin, ettei katsotta sitä. En varmaan laita. Mä en tullaa semmosen aikaan. Anna tuota manjerosta. Nolla Soler! Niinku kumpaa mä teen näistä. Molemmat. Ja pistetään näin. Lähjo. Noin. Sä ootat vaan puoli tuntia. Tai 15 tuntia. Sitten noin. Älä! Sitten sä saat vähän. Kolei! Ja 50 sotilas menetään. Niin saa heti ne takas. 100 lippuahan. Aika hyvä määrä. 5. Joo, harjoitusaluekin tuli tehtyä tossa ja laittaa sitten. Joo, niin mä voisin laittaa tossa 7 minuuttia on mennyt videota. Bro. Nyt mä ainakin teen semmosen jutun, kun tommonen kierrottu kakkakin tuli tohon ladattua sitten. Mulla kivenakkaa ja sahata. Ei kyllä liity tähän ollenkaan. Nyt! Rakennusmestari taso 1. Aha. Näyttäminen kestää, kun tommoinen on niin hidas. Vois se pelikoneenkin joskus ottaa mukaan. Mä saan peliläppärin tossa. Tai maksan osat tommosen Asuksen G750 tai sit Kratzer. Ja nyt on lähiverkko. Taas lähtee. En mä tarvitse tehdä tässä mitään. Mut tein näin. Muistaspa. Koko muistas. Pikakuva. Joo, ja toi kirottu Eurotruksi mä tuon kakkonen esim. Toimit tämän videon, kun se näyttää viimeksi otetun taustan kuvia. Voi sitten neuvoa. Tossa mun kunniaa. Lopeta. Mä sain nää 3 peräkkäin. Joo, mä voisin käydä liittoutumaan sepällä. Sepällä tossa. No. Laukussa leipää ja piimää on. Mitä laukussa piimää ja leipää on? Laukussa! Laumassa. Kaala kuukkaadaan. Voi mitä? Sijoitukset vai mikä se nyt oli?
Saavutukset. No ei tiedä. Tämä on siis niin ärsyttävä tämä romu. 14. Muistia. Taas lähtikö se? Se oli mun kädenvika. Niin kuin aina. 3 eettistä. Joo. Sille tämä. Ottava kassa. Miettii. Mä laitan nyt koneen latauksen matkaan. Pitäis latautua. No! Kuusi tulee kunnollinen jos se on latautua. Täältä vaan tulee niinku kipinöitä. Nyt lataa. Täältä tuli kipinöitä pistorasiasta. Roinat on niin suuri. Onko vieläkään tätä tori? Nyt meni tässä hormut. Tämä. Mä oon melkein loppunut tätä lataua. Ja sit sulla ei oo yöllä mitään. 12 minuuttia vaan vasta niin. Joo, mä lopetan tähän. Tästä ei tullutkaan pitkään. Aina